Vuoden viimeisen päivän kunnesi saadaan tästä Marko Kivenmäeltä Aulis Virtanen imitaatio. Hyvää iltaa. Tervetuloa Turun Kupittaalle seuraamaan SM-liigaottelua TPS Ässät. Joukkuet pelaavat seuraavissa kokoonpanoissa. Kotijoukkue Turun Palloseura. Maali 30 Jouni Rokama. Puolustukseen 4 Heikki Leime, 23 Hannu Virta. Hyökkäykseen 12 Jukka Vilander, 9 Esa Keskinen ja 4 Arto Javanainen. Loistavaa, kiitoksia.